Jesaja Tarkum 52, 11-15. Erottautukaa, lähtekää sieltä ulos, älkää lähestykö saastaista, menkää pois sen keskeltä. Puhdistakaa itsenne, te, jotka kannatte Jahven pyhäkön astioita, sillä ette te lähde kiiruhtaen kansojen keskuudesta, ettekä te tule lentäen omaan maahanne, sillä Jahve johdattaa teitä, ja Israelin Jumala kokoaa sinun karkoitettusi. Katso, minun palvelijani Messias on menestyvä. Hän on oleva korotettu, ja hän on kasvava ja oleva todella voimallinen. Kun Israelin huone oli toivonut häntä monia päiviä, heidän olemuksensa oli pimentynyt kansakuntien keskuudessa. Silti heidän näkökulmansa oli erilainen kuin ihmislapsilla yleensä. Niin hän on hajottava monia kansakuntia. Kuninkaat vaikenevat hänen tähtensä. He asettavat kätensä omalle suulleen, sillä he ovat nähneet sellaisia, mitä heille ei ole kerrottu, ja he ovat ymmärtäneet sellaisia, mitä he eivät ole kuulleet.